Niin hei vaan, ollaan tässä Kirkon nuorisotyöntekijöiden liiton pisteellä ja minä olen Ilkka Kalliokoski, Kirkon nuorisotyöntekijöiden liiton varapuheenjohtaja ja ajattelin, että kun ollaan täällä tällaisilla päivillä, missä kunnan ja seurakunnan nuorisotyötä tekevät, ollaan yhdessä tapaamassa toisiamme ja miettimässä niitä tulokulmia, mitkä on sellaisia, mitkä on meille yhteisiä, niin haluan kertoa sellaisen esimerkin, mikä tulee omasta työstä. Olen itse työskentelen Espoossa Tapiolan alueella. Meillä on siellä tämmöinen Nuotta-työryhmä, joka on moniammatillinen työryhmä, joka yhdessä suunnittelee ja toteuttaa työtä Tapiolan alueella nuorten ja lasten hyväksi ja myöskin välittää ajankohtaista tietoa. Ja olen kokenut sen yhteistyön hirveän hyväksi, että seurakunta on siinä yhtenä toimijana yhteistyössä samanarvoisena kaikkien muiden toimijoiden kanssa ja siksi on hirveän hyvä olla täälläkin päivillä miettimässä tätä yhteistä työtä, koska se nuori on se meidän yhteinen työn kohde. Että meillä on erilaisia painotuksia, seurakunnalla omansa ja kunnalla omansa ja järjestöillä omansa, mutta että meidän yhteinen agenda on kuitenkin, että me voitaisiin työskennellä nuorten hyväksi tässä asiassa. Olen Arja Lusa, Kirkon nuorisotyöntekijöiden liiton toiminnanjohtaja ja edustan siis Kirkon nuorisotyöntekijöiden ammattijärjestöä. Meidän järjestöön kuuluu 1100 jäsentä. Kirkon nuorisotyöntekijät on sillä tavalla etuoikeutetussa asemassa, että ne saavat tehdä töitä lasten ja nuorten parissa seurakunnissa. Ja kirkon nuorisotyöntekijät ovat korkeasti koulutettu ammattiryhmä. Ajatellaan, että kirkko arvostaa kasvatusta tosi paljon ja se arvostus näkyy siinä, että on korkeasti koulutettu ammattilaisten ryhmä. Ja kun verrataan kirkkoa, Suomen luterilaista kirkkoa maailmanlaajuisesti tai Euroopan perspektiivissä, niin siellä missään muissa kirkoissa ei ole näin laajaa, pätevää, korkeasti koulutettua henkilöstöä tekemässä kristillistä kasvatus- ja opetustyötä. Et sillä tavalla saadaan olla ylpeitä siitä, että meidän järjestössä, johon kuuluu valtaosa kirkon nuorisotyöntekijöistä, niin olla hoitamassa heidän edunvalvontaa, sekä palkkaedunvalvontaa että sitten ammatillista edunvalvontaa kirkossa ja koko yhteiskunnassa.